Tästä filmistä näet, millaista on NHK:n lomittajan työ nykyaikaisella robottilypsytilalla. Automaatio on muuttanut maitotilan töitä ja lisännyt tarvetta saada nimenomaan robotiikkaan koulutettu lomittaja auttamaan yrittäjää. Se pointti on se, että jos me tarjotaan täysautomaattinen järjestelmä, minkä tarkoituksena on vapauttaa aikaa tilalla ja antaa mielenrauhaa siihen, että homma toimii, niin sitten se on vähän idioottimaista, jos lomalla pitää stressata siitä, että toimiiko se järjestelmä. Siis se ajatus on se, että pääsee oikeasti lomalle, ei se sen kummempia. Mutta miten robotiikka on käytännössä muuttanut lomittajan työtä? No tässähän sen raskaamman työ hoitaa kone, sen lypsytyön, sen, että se saman toisto on jäänyt ihmiseltä pois, että kone hoitaa sen 24/7 ihan koko ajan. Et tässä jää enemmän aikaa siihen eläimen tarkkailuun ja semmoiseen tuolla niiden seassa kulkemiseen, että sä pystyt tarkkailemaan sitä karjaa siellä. Ja huomaat niin kuin epäkohdat siinä sitten, jos semmoisia on ollakseen. Katsotaan tietokoneelta tietoja, mitä se antaa sieltä. Ja jos siellä on jotain hälyttävää terveyshuomioissa tai jotain, niin sitten niitä kerätään vaan lapulle tai jotain niitä korvanumeroita. Ja sitten lähdetään sinne hallin puolelle seurailemaan, että mikä siellä on niillä lehmillä kyseinen tilanne. Se on vähän semmoista enemmän seurantaa niihin lehmiin ja sitten niihin koneisiin. Ja ehkä vähemmän tehdään käsillä töitä, mutta se ei silti ole poistunut mihinkään se. Et edelleen kola käteen ja talikko käteen. Joskus lomittaja tarvitsee myös talikkoa tukevampaa työkalua. Meillä poiki sinne laitumelle lehmä ja oli hyvin kiukkunen siitä, kun oltiin menossa sitä vasikkaa hakee sieltä navettaa sisälle. Niin meillä ei ollut oikeastaan muutama vaihtoehto, kun hakee rattori pihalta ja ottaa se vasikka siihen kauhaan. Ja toinen ajoi rattoria ja toinen piti vasikkaa sitten siellä kauhassa kiinni. Ja saatiin sitten niin kuin vasikka ja emää sitten turvallisesti sinne navettaan takaisin. Erään kerran Satu sai todistusaineistoa siitä, että ruoho todella on vihreämpää aidan toisella puolella. Mä menin aamulla yhteen navettaan töihin ja kävelin sinne päätyyn ja pysähdyin ja katsoin, että no nyt on yksi hieho siellä väärällä puolella aitaa. Räknäsin siinä ja mietin ja sitten mä rupesin, että hetkinen, että toi on kyllä AY, Aussirerotunen, että täällä on kaikki holsteineja tässä navetassa, että tää ei voi olla täältä. Ja rupesin miettimään, että hetkinen, se on karannut tuolta naapurista tänne. Naapurissa oli navetta, jossa on pelkkää Aussirea. Ehkä se sitten oli sitä mieltä, että mä voisin mennä koittamaan teidän eväitä välillä. Lomittajan vastuu on jättiläismäinen. Hän ottaa hoitaakseen tilallisen elinkeinon. Siksi luottamuksen rakentaminen lomittajan ja tilan välillä on tärkeää. NHK:lla on käytäntönä, että lomittajat ovat itse yhteydessä tiloihin. Näin voidaan jo ennen yhteistyön alkamista varmistua siitä, että lomittaja ja asiakastila sopivat toisilleen. Ensin keskustellaan puhelimessa, hei, ootko halukas, että tuun käymään siellä teillä. Ja sitten jos hän antaa luvan, niin sitten menen käymään siellä ja sitten jutellaan. Ja kaupat syntyy tai ei synny. Tai sitten he soittaa myöhemmin, että hei, nyt tarvis lomittajaa, että pystytkö tulemaan. Ja se on just se henkilökemia juttu, että jotkut pärjää tosi hyvin tietyn tyyppisten ihmisten kanssa ja toiset taas ei. Että jos asiakas kokee, että hän tykkää tosta lomittajasta tai tosta huoltomiehestä tai tuosta tilannevuodesta tai ihan kenestä tahansa, niin kyllä se haluaa sen sitten sinne takaisin sinne tilalle. Tietysti sillä on merkitystä myös kans, miten se on ne hommat tehnyt siellä tilalla. Lomittaja saa itse suunnitella työnsä tilan kanssa. Jos ihminen tuntee olonsa kotosaksi suuressa organisaatiossa, missä on paljon ihmisiä ja paljon sääntöjä ja tarkat työajat ja kahvitauko kellotetaan ja näin poispäin, niin sellaista ei meiltä kyllä löydy. Että kyllä täällä vannotaan yksilönvapauden nimeä. Lomittajan työpäivien pituus ja työrytmi vaihtelevat eri tiloilla. No se hiukan riippuu oikeastaan melkein tästä yksikön koosta ja miten siellä on sitten muuten ne työt järjestetty. Että toisissa on kaksiosainen päivä tai sitten ollaan yhdessä osassa aamuvuoro ja iltavuoro.
aikaa yhden robotin navetassa menee ehkä 3 tuntia aamulla, illalla. 2 robotin navetassa on sitten melkein jo 4 tuntia sen yhden työjakson pituus. Työpaikka ei välttämättä ole ihan naapurissakaan. Oulusta kotoisin olevalle Miralle se sopii. Etelä-Suomi, Oulu, Kainuu on ollut tällä hetkellä. Mä oikeastaan käyn vähän, mistä sattuu sitten asiakkaat soittamaan tai mihin tulee keikka. Että just Juuso äskettäin sanoi, että lähdekö Lappiin, niin mä olin heti käsi pystystä lähen. Ja vielä jos olisi talviaikaa, niin vielä parempi. NHK:n kouluttamalta lomittajalta onnistuvat myös yksinkertaisemmat lypsy-, ruokinta- ja lantarobottien huollot. Mutta monimutkaisempien teknisten ongelmien edessä voi aina ottaa yhteyttä huoltoasentajaan. Robottilomittajien lisäksi NHK:lla työskentelee työkonemyyjiä, robottimyyjiä, tilaneuvojia, varaston ja toimiston väkeä sekä huoltoasentajia. Toimenkuvasta riippumatta kaikkia NHK-laisia yhdistää yrittäjähenkinen palveluasenne, joka näkyy siinä, että kaveria ja asiakasta autetaan aina, jos se vain on mahdollista. Tästä seuraavaksi muutama esimerkki. Kun Reetta oli vasta aloittanut huoltoasentajana, virkaajältään vanhempi Juuso oli lupautunut avuksi tarvittaessa. Reetan päivystysvuorolla alkoikin sitten tapahtua. Muistaakseni oli ehkä lauantai-ilta ja sitten oli kaverin synttärijuhlat, niin me oltiin sitten kaverin synttäreitä juhlimassa puvut päällä ja näin ravintolatiloissa sitten, ja illan aikana sitten Reetta soittaa, niin olisi tämmöinen juttu, että hän ei kyllä selviydy tästä, että ei mitään, että tuu poimiin kyyntiä, että lähtää, ja sitten lähdin puku päällä asiakkaalle ja se oli sillä lailla hauska sattuma, että asiakas oli myöskin ollut jossain juhlissa ja sitten saavuttiin suunnilleen samaan aikaan sinne tilalle ja molemmat oltiin juhlatamineissa. Niin. Käytiin huoltamassa robotti laittamassa kuntoon, siinä oli vähän vikaa ja nopea suihku sitten mennä takaisin juhliin. Että. Kyllähän siitä ehti vielä hyvin jatkavaa. Moi. Otatko yhden erotteluportin sieltä erikseen? Asiakas olisi tulossa hakemaan sitä tuossa. Erään kerran Hämeenlinnan varastolla ollutta varaosaa tarvittiin Itä-Suomessa. Nopein apu löytyi Paulalta, vaikka osien kuljettaminen ei toimistolla työskentelevän myyntiassistentin virallisiin hommiin kuulukaan. Mä sanoin, että mä voin kyllä lähteä viemään sen osan tuonne puoleen väliin matkaa, että sieltä lähti Itä-Suomesta huoltomies. Puolessa välissä kohdattiin ja luovutettiin se osa, että saatiin robotti asennettua sitten vielä sen päivän aikana. Niin. NHK:n tuotteita ja palveluita myydään vuosittain 50 miljoonalla eurolla. Ja liikevoittoakin jää sen verran, että työpaikkansa tähden ei tarvitse kenenkään pelätä. NHK on myös perheyhtiö. Omistajat on täällä töissä ja sitten tosiaan, jos on oikeasti jotain sanottavaa, kysyttävää, niin meillä on kaikilla mahdollisuus mennä vaikka toimitusjohtajan koppiin juttelemaan asiasta. Silloin kun mä tulin töihin tänne, niin mä tulin nimenomaan töihin ja mun oli hirveän hankala ymmärtää sitä, että minkä takia jotkut ihmiset tässä yrityksessä suhtautuivat siihen työhönsä niin intohimoisesti, miten ne oli niin innoissaan omasta työstään. Silloin olin niin nuori, niin se tuntui tosi hassulta ja oudolta. Ja siinä ei mennyt montaa vuotta, kun mä itse tajusin sen jutun, ja nykyään mä oon varmaan se hullu, mitä kaikki miettii, että miten toi voi olla noin liekeissä tästä omasta hommastaan ja siitä, että saa olla töissä. Ja ehkä on jopa mieluummin töissä kuin kotona. Ja se johtuu just siitä, että mä koen, että me ei pelkästään myydä sen takia, että me saadaan rahaa, vaan se, mitä me tehdään noille asiakkaille ja mitä me tarjotaan asiakkaille. Kaikki meidän tuotteet ja palvelut, niin ne tukee sitä asiakasta ja vie sitä niiden omaa elämää eteenpäin. Että he saavat enemmän vapaa-aikaa ja he saavat parempia tuloksia siitä omalta tilaltaansa. Ja sehän on vaan hienoa, kun me voidaan auttaa ihmisiä meidän palveluillaan.